Hei, tähän seis. Ennen kuin mä näytän, mitä tää kaikki päättyy, mä kerron, mitä se alkoi. En tiedä, muistatko, minkälainen tää paikka oli, ennen kuin tää kaikki kaos alkoi. Ajat oli yksinkertaisempia. Oli vaan kaupunki, perhe ja pyhä tasapaino. Ja me oltiin sen kaiken huipulla. Tai no, ainakin se keskipisteessä. Me pyöritettiin tätä sirkusta kaupungissa yhdessä Venditoren ja Magistraton kanssa. Teikäläiset kutsuu niitä ehkä tuttavallisemmin kaupparatsuksi ja tuomaristoksi. Mut anyhow. Yhdessä nämä kolme muodosti pyhän tasapaino. Mitään ei tapahtunut, liikkunut tai sattunut kaupungissa ilman, että joku näiden kolmen tahon näpit olisi ollut siinä sopas. Ulospäin saattoi näyttää siltä, että tämä yhteistyö oli ystävällistä. Todellisuudessa oltiin susia lampaiden vaatteissa. Mut niin, La Familia, meidän organisaatio. Se koostuu pääperheestä, Nasittasta, ja sen alla toimivasta alaperheestä eli prekarioista. Alaperheet ei ollut samanlaisessa asemassa mafian sisällä kuin pääperhe. Pääperhe oli koskematon. Niiden jäsenet oli immuunia kaikelle muulle, paitsi itse maestrolle, Don Primoriolle. Me toimittiin pitkälti Nasitan juoksupoikina. Niiden sana oli laki. Se ei silti tarkoittanut, etteikö meillä prekarioilla olisi ollut piilevää kunnianhimoa itse. Oli vain ajan kysymys. Milloin? Tämä mafian arki oli täynnä päihteitä, alkoholia ja uhkapelejä. Ja myöskin laillistettuja orjia, eli neonatoja. Tuo näköjään yksi just keräilikin jotain. Niin kuin näet, katras mitä erikoisempia hahmoja. Palataan niihin kohta. Kuitenkin oli selvää, ettei tää homma voinut jatkua loputtomiin tällä tavalla. Veronica Gambino, kommuneperheen johtaja, Capo Regina, Denten perheen päällikkö, sekä kommunelaiset, paha-aavistamattomat parhaat toverukset, Vesper Torto ja Mano Veloce, toimi tämän kaiken katalyyttinä. Oot varmaan jo kyllästynyt mun luennointiin. Katsotaan, miten tää kaikki unfoldas. Jaha, tietääkö arvon neidit mitä aikoo tilaa? Ehkä. Sulla on jotain tuolla korvan takana. Jara! Hei, mun pitää mennä. Mitä mun tyttö tekee täällä? Ei sulla syntyä tarvitsisi olla täällä. Eiks niin? Pidät näkemästäs vai? Ja naurat vielä neitiä. Mut mä näytin vain hyökyä. Koirat syö koirien ruokaa. Pidäthän näppiseros pääperheen tytöstä. Tai muuten sä ja sun friendit voitte löytää itteni joen pohjasta. Eiks niin? Siisti itse, saatana. Parempi pysyä poissa pääperheen tieltä. Kyllä sä tiedät, että Nasitta on koskematon. Mitäs te meinasitte tilaa? Lihiskohan nakin. Sun muts. Capo Regina, Veronica Invincibile Gambino. Teille on toimeksianto. Collaborationet. Kokouksen arkaluontoisuudesta sekä Venditoren ja Magistraton läsnäolosta johtuen. Don Primorio ei voinut esittää toivettaan äskeisessä kokouksessa avoimesti. Mitä Don toivoo? Venditoren hallussa on kauppatavaraa, joka tullaan siirtämään keskuspankin holviin. Kyseinen kauppatavara on kiinnittänyt perheen ja Don Primorion huomion. Haluamme prekaarion sieppaavan kyseisen kuljetuksen perheelle. Se ei saa päätyä pankin holviin. Kirjekuoressa on tarvittavat tiedot teille. Odotamme innolla onnistumistanne.
Hei, Veronika. Minkä takia Don haluaisi ryöstää suoraan kaupparatsut? Koko homma kuulostaa vähän sen vanhan käyrän höperöitymiseltä. Ehkä pääperhe on vain kyynistynyt. Vuodesta toiseen mä joudun tanssimaan vaan Nasittan pillin mukaan. Silti edelleenkään Denten perhettä ei ole kastettu osaksi pääperhettä. Kuule, jos jonkun pitäisi ansaita paikka pääperheessä Nasittassa, se olisi Veronika ja Kommunen perhe. No niin, just joo. Mä tarvin lisää juotavaa, että mä pystyn tähän. Sir, voin kyllä hakea puolestanne. Mä pärjään kyllä, Franco. Rankka päivä. Ei suinkaan. Aina yhtä helppoa ja kivaa. Joskus Sir vois santsaa tämänkin samalla. Ei kiitos. Meikäläisen palvelukset muita kohtaa alkaa olemaan tässä. Juostessa Papa Donin asioilla vai? Mitä helvettiä? On hiljaa. Mitä sä selität? Kuka helvetti sä oikein oot? Janoinen, mutta tyhjätaskuinen monsieur. Mutta ystävien kesken proscione grosso. Kerrohan, miksi Nasitta täällä pummii juomarahaa tuntemattomilta? Entinen Nasitta. Nykyään vain kauniiden neitosten hurmaaja. Ja miksikö? Koska lasini on kovin tyhjä ja satun tietämään sinun haluavan auttaa asiassa. Ai tuolla charmilla vai? Ei, vaan koska tiedän mitä te olette oikeasti ryöstämässä. La Fortunan. Papa Don ei tietenkään halua kenenkään tietävän tästä. Miksi sä kerrot tämän? Koska sä aiot tarjota mulle paukun, sir. Entä jos en olisi tarjonnut? Siinä tapauksessa olisin kysynyt seuraavalta. Ei tarvitse kysyä. Eikä kertoa. Kiitos, sir. Ei tosin olisi tarvinnut. Seuraava halukas ostaja näyttää olevan jo paikalla. Ei vittu, en mä muut osaakaan. Hei, missä mun nopat on? Pelle, hei! No niin, toimii, kiitos. Hei, pitäisikö neulato antaa heittää? Joo, heitä ne. Mitä helvettiä, annat sä lapsen heittää? Kerro vaan eletään. Armen. Oi kulilutku! Hei, poika! Nopat! Sir Vesper, herra Guardian on teille asiaa takahuoneessa. Tää oli ihan tavallista. Riviväki tuhlasi aikansa uhkapelaamalla samalla kun joku toinen otti hoitaakseen nämä meidän oikeat duunit. Yleensä se oli Torto, joka toimi Rikkoon juoksupoikana, mutta sitä se ei haitannut, niin kauan kunhan sen mutsista pidettäisiin huolta. Come on, Jesus bless me. Iltaa, Vesper. Saisiko teille olla juotavaa? Spiritus Fortis niin kuin aina. Erinomainen valinta, sir. Juomanne, sir. Entä teille, herra Guardiano? Ei kiitos, Atrio. Tarvin mieleni kirkkaana ja juomani tummana. Lavazza Gran Espresso. Mestareiden eliksiiriä. Ymmärtäisit laadun ja sivistyksen päälle. Kävisit joskus ulkona, Rico. Herra Guardianon kädet ovat täynnä La Familian ja Kommunen perheen töitä. Ja pelkkää paperien pyörittelyä ja vastuuta. Kuulostaa mahtavalta. Mihin mä voin allekirjoittaa? Kutsun sinut tänne syystä. En kuunnellakseni vittuiluasi. Veronika on antanut meille tehtävän. Coup de gras. À la commune. Eli toisin sanoen, mä aiottiin syöstä Don Primorion vallasta kaappaamalla tuleva Venditoren ryöstöä. Se sit semantiikasta. Aiotte syöstä Don Primorion vallasta? Si, senior. Jo pidemmän aikaa on ollut selvää, että Don Primorion ote on lipsumassa. La Familian valtaistunut tarvitsee uutta verta. Mutta miksi nyt, Rico? Olemme opportunisteja. Tilaisuuden esittäytyessä tartumme siihen. Tilaisuus?
Kuuntele. Pääperhe uskoo pystyvänsä hyväksikäyttämään meitä, mikä voisi olla niin korvaamatonta, että mafian kannattaisi vaarantaa suhteensa muiden kanssa kaupungissa. Ehkä se on ansa. Ehkä. Mutta kenelle? Kaikella rakkaudella. Mä en nyt ihan käsitä. Mitä helvettiä tossa sun kahvissa on? Käsin poimittuja arabikalaadun papuja Brasiliasta ja Hondurasista. Keskity koko kuvaan, Torto. Corroborationet valehtelivat Veronikalle ja Reginalle. He väittivät ryöstökohteena olevan arvopapereita ja osakkeita. Todellisuudessa kohteena on aivan jotain muuta. Ai niin kuin mitä? La Fortuna. Paskat! Mistä helvetistä te tiedätte sen olevan Venditoren hallussa? Meillä on luotettava sisäpiirin lähde. Jahas, melkoinen tilaisuus. Milloin tää setti alkaa? Valitettavasti tarvitsen sinulta ensin 2 palvelusta. Ryöstön yksi jäsenistä tulee varmasti olemaan pääperheen jäsen. Sinun tehtäväsi on selvittää, kuka hän on. Nasita pitää sinua käytännössä melkein omanaan. On itse asiassa ihme ja puolikas, ettei pääperhe ole yrittänyt lähestyä sinua jo asian tiimoilta. Entä se toinen palvelus? Tarvitsemme luotettavan ja sorminäppärän kommuneperheen jäsenen osaksi ryöstöä muiden tietämättä. Ehdotuksia? Saattais olla yksi tyyppi. Erinomaista. Veronika ilahtuu kuulemastaan. Voitte nyt poistua illanviettoon, Torto. Se tulee kyllä täysin tarpeeseen. Onnea ja hyvää illanjatkoa, Vesper Torto. Mano veloce. Olisitko niin ystävällinen ja liittyisit seuraamme? Mikäs homma tää oikein on? Olkaa hyvä, signore. Mä oon pitänyt käteni irti Nasittaa neidistä. Oi voi kulta, ihmeellä täällä sun kissahuolien takia. Olemme täällä Veronika Invisibelle Campinon puolesta. Mitä kommuneperheen johtaja muka musta haluais? Voi Roosu, seuraisit nyt vaan. Ei mun pojat sua pure. Itsestäni en kyllä voi mennä takuuseen. Keitä te sootte? Sanja Seduttrice ja nämä 2 nallakarhua ovat Orso Bruno ja Alessio Muslone. Terästä ulkoa, mutta herkkiä sisältä. Ainakin minun käsissäni. Signora, johtaja Campino odottaa jo. Minne me ollaan menossa? Kunhan vain seuraat Soniaa. Miten niin muka muuttujia? Te sanoitte, että se onnistuu. Herra Gianni, ymmärrätte varmaan. On tää keikan aivot. Teidän tehtävä olisi kiillottaa mun valtaistuin. Luulisin, että koirat osaa noudattaa edes käskyjä. Ei. Itse taikurihan se siinä. Jumalauta! Te toivotte
Saatana jotain! Mano, kaikki on ihan ok. Miten niin vittu ok? Me ollaan kaikki kohta kuolleita. Mano veloce. Olette nyt osa revoluutiota. Alias herra Wilson, teidät on kutsuttu tänne tänään, koska ystävänne Vesper Torto puolsi sinua perheelle ja neiti Gambinolle. Minkä takia te ammutte pääperheläisen? Teimme sinulle tilaa tulevaan Venditoren ryöstöön. Se keikka, mistä mä puhuin sulle silloin kerhotilassa. Miten tää liittyy mitenkään mihinkään? Tämä katurakki tässä oli yksi tulevan ryöstön 5 osallisesta. Nasiitta antoi operaation Piccolo-perheille hoidettavaksi vain nimellisesti. Keikkaan osallistuvien henkilöiden identiteetit eivät ole meidän tiedossa, pois lukien Vesper Torto ja nyt sinä, Mano. Eikö se mukaan ollut vaan helpompaa kysellä ympäriinsä? Ei Onna. Toimimme itsenäisesti. Emme voi luottaa pääperheeseen tai dentteperheeseen. Torto, mistä sä tiesit osallistuvasta? Sain puhelun. Tuntematon numero, selkeät ohjeet. Ihan niin kuin yleensä. Entä mitäs toi paskakasa tuolla? Ai Gianni, se jäbä ei malttanut pitää turpaansa kiinni. Kerskuli asiasta pitkin viikkoa, vaikka ties paremmin. Eihin kuitenkin sen verran pitkään se ukon naamaa tsiigailla. Se erehtyi luottaa meikäläiseen. Torton läheiset välit Nasiittaan ovat osoittautuneet äärimmäisen hyödyllisiksi. Jos kaikki sujuu kuten on suunniteltu, Veronikasta tulee uusi La Familian pää. Tästä hetkestä eteenpäin aina ryöstöön saakka olet herra Wilson. Herra Wilson? Tulette saamaan tarkemmat ohjeistukset ryöstöstä huomenna keskiyöllä pääperheeltä. Sinun ja Torton todellinen tehtävä on kaapata kuljetuksen kyydissä oleva artefakti muilta ryöstäjiltä huomaamatta. Mikä ihmeen artefakti? Se selviää, kun saatte kassakaapin auki. Mä pystyn tähän. Erinomaista. Olkaa varoillanne ja luottakaa vain toisiinne. Mano. Torto. Pidä huoli, ettei Giannin kroppaa löydetä seuraavan 48 tunnin aikana. Me pidämme huolen lopusta. Nasiitta ei ehdi epäillä mitään. Ajan kapteen. Chop chop pojat, meillä on kroppa kärrättävänä. Taidan tarvita pauku. Ehkä 2. Just. Semmonen setti. Puiston rauhallisuus on petollinen kangastus. Kaupungin tilanne Usvan takana on volatiili. Olet oikeassa, Koretto. Pelkään epävarmuuden ja juonittelun myös hiipineen perheemme sisälle. Prekaarion viimeaikainen käytös pääperhettä kohtaan on ollut huolestuttavaa. Capo Regina ja Veronica Gambino ovat kirineet oikeuksiensa edelle. Pelkään heidän unohtaneen lojaalisuutensa teitä kohtaan, maestro Don. Hiljaa. Kuuletteko tuon? Emme kuule mitään, maestro. Aivan. Maestro Don, emme saa aliarvioida prekaarioita. Hajamielisyydelle ei ole tilaa täällä. Muistatte varmaan, miten itse nousitte aikoinaan La Familian pääksi, Imperatore Dom Primario. Kassakaapin sisältö on saatava takaisin. Hinnalla millä hyvänsä.
Sori, mä oon myöhässä. Et sä voi olla vaan myöhässä. Ei jumalauta, Kekkonen. Tää homma tulee kuseen ihan täysin. Kaikki ihan chillisti nyt vaan. Me ei kaivata yhtään ylimääräistä jännitettä. Mitä me edes odotetaan? Puuttuuks täältä joku? Odottanette minua. Arvon Predone. Tää rapakuono oli sääntöjen vastaisesti myöhässä. Ymmärrän huolenne, herra... Huntington. Arvon herra Huntington. Mutta minua ei niinkään huoleta, mitä teette ajallanne ennen tai edes jälkeen operaation. Odotan teiltä täsmällisyyttä vain noin minuutin ajan huomenna. Ja teistä puheen ollen, paikalla lienevät herra Wilson, Kyllä. herra Asperger, herra Hodgkin, herra Hashimoto ja herra Huntington. Tietenkin. Miksi meillä pitää olla nämä helvetin ahdistavat naamarit ja aliakset? Erinomainen kysymys. Ne ovat teidän ja La Familian turvaksi. Te olette viisikko, jonka ainoa tarkoitus on ryöstää Venditoren länsivarastolta lähtevä arvokuljetus. Kuljetuksen on tarkoitus saapua kaupungin keskuspankkiin. Auton lokaatio on jatkuvan seurannan alla tiettyjen hotspot-pisteiden avulla. Jos auto ei saavu seuraavaan hotspot-pisteeseen tietyssä aikaikkunassa, seuraa välitön hälytys Venditorelle. Ja sitähän me ei haluta. Ei. Siksi meillä on noin 60 sekunnin aikaikkuna, jossa toimimme. Iskemme arvokuljetukseen välittömästi Danaron ja Gemman välisen risteyksen jälkeen. Herra Wilson ja herra Hodgkin saapuvat magistraatolta anastamallemme autolla Danaron risteykseen pohjoispuolelta. Herrat Huntington ja Asperger motittavat arvokuljetuksen sen pysähdyttyä. Tässä kohtaa teillä on noin 45 sekuntia aikaa anastaa arvokuljetuksen sisältö. Minne? Kannammeko sen käsissä ja taskuissa pois? Te siirrätte sen erilliseen pakettiautoon. Mitä me ollaan siirtämässä? Siirrätte kuljetuksen sisällä olevat rahavarat ja kaupungin velkakirjat Hashimoto pakettiautoon. Eikö se olisi vaan helpompaa varastaa koko helvetin auto? Ei suinkaan. Tarkoituksemme ei ole ryöstää Venditorelta avoimesti. Tuossa kuljetuksessa Venditoren hallussaan pitämät intressit eivät ole päätyneet heillekään rehellisin keinoin. Eli me ryöstetään varkailta. Vähän kuin Robin Hood. Kutakuinkin. Jos ehdimme toimimaan ennen arvokuljetuksen saapumista Venditore ei voi myöntää tuloisen ryöstetyksi, tai he itse myöntäisivät syyllisyytensä. Tismalle arvokuljetuksen kassakaapit aukeavat virtuaalisella avaimella. Herra Wilson vastaa kaapien kryptauksen purusta ja avauksesta. Herra Asperger vastaa herra Hashimoton kanssa sisällön siirrosta autosta toiseen. Herra Hodgkin pitää kuljetuksen henkilöstöä aseen piikillä. Ja herra Huntington puolestaan pitää pakoauton käynnissä. Magistraaton auto jätetään lavastukseksi Venditorelle. Mihin meidän sit pitäisi hävitä? Herra Huntington jättää teidät yksitellen eri puolelle kaupunkia. Teidän ei tarvitse tietää enempää. Aivan. Vielä lopuksi, mikään, mikä voisi vaarantaa anonymiteettinne, ei ole sallittua. Hyvää illanjatkoa. Predonet. Mitä jos tapahtuu jotain odottamatonta? Miten me saadaan yhteys teihin? Kuka sä edes oot? Innominaatto. Eli en kukaan. Teidän ei tarvitse murehtia sitä. Tuskin tapaamme enää koskaan. Arrivederci. Mikä homma tää nyt on? Jos ei teillä ollut muuta, voisin jäädä vaikka tässä.
Herra Vesper, teille lienee asiaa kaupungin sairaalaan. Kapo, mä jään tässä. Se on herra Kapo teille. Keskustelette vain minun kanssani. Hei maitopoika, mä hoidan kyllä itse omat asiani. Kuten jo sanoin, lienette matkalla kaupungin sairaalaan. Äitinne odottaneen teille. Jätä mun mutsi pois näistä jutuista. Se ei liity tähän millään tavalla. Se riippuu täysin sinun yhteistyökyvystäsi. Mitä te haluatte musta? Petanki seuraa. Mä olen ihan tarpeeksi senili siihen. Venditoren ryöstö. Siitä mä en tiedä mitään. Älä viitsi, Vesper. Olet perheen lellikki. Don ei raskisi jättää sinua pois tämän tasoisesta tehtävästä. Mulla ei ole harmainta aavistusta, mistä sä puhut. Torto. Älä nyt jauha paskaa. Mä oletan sun tietävän, kuka vastaa sairaalan toiminnasta. Nyt varsin ikävää, jos sun äidille tapahtuisi jotain. Hei, lopeta jo. Mitä sä haluut? Oman pikku siivun Venditoren rahoista vai? Kai sen niinkin vois sanoa. Lähteidemme mukaan pääperhe on kiinnostunut Venditoren hallussa olevasta kassakaapista ja on istuttanut yhden omista osaksi keikkaa, alias herra Wilson. Kassakaapin avaus ja sisältö on uskottu tuolle henkilölle. Entä sitten? Herra Wilson tulee mitä todennäköisimmin avaamaan tuon kassakaapin ryöstön aikana. Kaapin auettua hänen panoksensa on suoritettu. Siis te haluatte mun tappavan Wilsonin? Haluamme sinun kaappaavan kassakaapin sisällön ja toimittavan sen herra Kapolle. Vaati se mitä tahansa. Kuvitteletteko te tosiaan, että mä voin vaan kävellä siitä tilanteesta pois sen jälkeen, kun mä oon ampunut Nashita? Muut eivät tiedä hänen tai sinun taustansa. Sehän helpottaa asiaa. Kerrot muille tarvittaessa Wilsonin yrittäneen varastaa La Familialta ja pettävän teidät. Sä teet tätä selkeästi usein. Torto. Sä oot se kaveri, kelle soitetaan, kun paska asuu tuulettimeen, ja nyt sä oot huolissasi yhdestä ylimääräistä kropasta. Jos jotain yllättävää tapahtuu, niin sä sovellat. Eikö niin? Kun mä istun Donin paikalla La Familian huipulla, niin sulla on paikka siinä vieressä. Sitä ennen mieti tarkkaan, kelle sä oot lojaali. Kerro terveiset mutsilles. Torto! Äijä! Onks sä siellä? Joo, kelaili vaan tota keikkaa. No totta kai. Emme haluta mitään ylimääräistä perseilyä. No, oot sä ready? En mä tiedä. Onks sä? Kyllä mä oon. Tai kai mä oon. Onks mä? Eiks mun pitäis olla? Se on vaan silleen, että mä en maltais odottaa tulevaa. Mitä sä meinaat? Siinä on vaan semmonen yksi juttu. Jaha, semmoista. Ettehän te ois jutellut mitään. No totta kai ollaan. Aika paljonkin. Tai siis me ollaan Kierankaan niin samanlaisia. Me ymmärretään toisiamme. Tiedätkö? Just. Se kyllä aikamoinen äijä. Ja se Kiera on kyllä todella hyvän näköinen daami. Hei. Mä tiedän, mitä sä varmaan ajattelet. Mitä helvettiä on Miko? Mutta anna mä selitä. Veronika, Kapo ja Don. Kaikilla Fortunan perässä ja valmiina insertoimaan tikaria toistensa latissimuksiin. Me oltiin varmoja, että Donin aika on ohi. Ei vaan vielä tiedetty, kumpi vetäisi pidemmän korren. Veronika vai Kapo? All right. Let's mennään. School was no place for me. It was killing me softly. I dragged myself up.
underneath the palm trees. At home I watch TV, smoke BDs. Ooh, my life hurts so bad. Nothing really mattered to me. Noniin, sit mennään. Onks toi nyt se? Onks tää meidän lippu parempaa huomiseen? Jep. Nyt ei mitään temppuja. Tassut kattoo ja katse muuhun. Eikö sä tiedä keneltä te ryöstät? Anna se lastin avain tänne tai sulla on kohta sun kuskin kallasalta sun naamalla. Saitteko te avaimet? Saitteko te kaapi auki? Hetki pieni kultaseni, vaan nopee, mutta en ihan noin nopea. Come on, honey. Come to party. Sensi. Jumalauta! Ei jumalauta! Mitä vittua, Asperger? Sä saatoit meidät just ihan käsittämättömään paskaa. Mitä vittua just tapahtuu? Hashimoto ei ikinä tullut paikalle. Mä otan tän kuljetuksen haltuun. Miks vitus Asperger meni tolleen tekee? Jumalauta! Ei jumalauta! Marto! Meidän pitää mennä! Ei jumalauta! Come on, man! Mennään! Mitä siellä tapahtuu? Ajan nyt vaan. Sitten mä niin tiesin, että tässä käy näin. Jätkä kusetti meitä. No sepä kiva kuulla.
oon pahoillani, mä en tiedä mitä Tiedättekö, mihin orkesteri tarvitsee kapellimestaria? Ilman kapellimestaria orkesteri on vain läjäsoittimia, ilman rytmiä tai suuntaa. Orkesteri tarvitsee johtajan, jonka tahtipuikon mukaan muu orkestra tanssii. Te olette mahdollisesti unohtaneet paikkanne, sillä en kuule soittoanne. Tuokaa artikkeli. Minä olen tämän orkesterin kapellimestari. Te kaksi kiittämätöntä raakiletta kuvittelette voivanne käyttää tätä minua vastaan. Olette pelkkiä keskosia minuun verrattuna. Kunniattomia ja selkärangattomia suuruuden hulluja. Elle Bambino, astu esiin, ole hyvä. Tunnettekin herra Aspergerin jo entuudestaan. Neonato! Asperger. Missä oikein herra Asperger on? Mitä sä oikein tarkoitat? Mä oon herra Asperger. Jos tarkoitat erästä toista, hän nauttii kalojen seurasta herra Hashimoton kanssa. Sä syljet omies päälle, vittu rotta. Miksi Neonato pettäisi Prekaarion? Te olette osa meitä. Prekaarion? Minkä Prekaarion? Näen edessäni vain selkärangattomia pettureita. Eikö se olla Fortuna siinä sun eessä? Mä tein sen, mitä sä käskit. Vai mitä sä oikein höpiset, vanhus? Ei tosin teidän ponnisteluiden ansiosta. Prekaarion todelliset kasvot ovat tulleet vihdoin esille. Luulitte voivanne käyttää ryöstöä hyväksenne. Valitettavasti näimme teidän molempien selkään puukotuksen lävitse. Vad händer nu? Prekaario on tästä hetkestä lähtien välittömästi terminoitu. Te ette enää ansaitse olla osa La Familian organisaatiota. Mikä homman nimi on? Se on ohi. Meidän pitää mennä. Minä tulen katsomaan, että jokainen teistä hajautetaan ympäri maata ennen auringon nousua. Olkaa hyvä ja poistukaa, ennen kuin syötän teidät koirilleni. Don. Tietysti ässähiassa. Tiesköhän se alusta saakka? Mitä sille enää väliä? Meidän aika täällä on ohi. Kuinka se saatana on näin pääs käymään?